3, 2, 1, oja. 7 vasen täys, 150. Oikee täys. 7. Oikee KL-paali. 150. Vasen täys. 100. Lyhyt oikee 5, vasen helppo miinus, älä paali. 7 oikee helppo, 251. Vasen eri ja oikee eri tarkka, älä erit. 7. Vasen täys pitkä, 71, pikkunyppy 7. Vasen täys 7, oikee helppo plus lopussa, älä. 3, 5, huomio vasen eri, huomiolla vasen eri, pois. 7, lyhyt vasen ja oikee täys 100, oikee täys 251, lyhyt vasen täys 3, pitkä nyppy 7, huomio vasen helppo. Tämä 100. Oikee helppo miinus, älä. 5. Lyhyt vasen täys. 5. Oikee helppo miinus, 100. Huomio. Lyhyt oikee helppo, älä ja vasen nopee. VC. Vasen nopee. 150. Pikkunyppy. 100. Lyhyt vasen täys miinus, kapee 3, lyhyt oikee täys 5, huomio lyhyt vasen 3, oikee K silmille, tämä silmille, 5, vasen nopea älä, 7, oikee helppo plus lopussa yli ja vasen täys, 7, oikee helppo plus kirraa eriksi, pitkä, 3, vasen nopee, pitkä, vasen nopee, pitkä, 100. Oikee täys yli, 5, oikee eri, alussa älä, alussa älä, 5, lyhyt vasen eri, ja oikee täys 7, vasen helppo yli, 7, pikkunyppy ja oikee helppo, 7, vasen nopee, pyöree, 7, oikee helppo miinus, älä, 5, pitkä nyppy, 7, vasen eri, pikkusumppu, 71, lyhyt vasen ja oikee eri, ahne, 7, lyhyt vasen ja oikee täys, 5, vasen eri, eli vasen eri, 7, oikee täys, 100, vasen nopee, risteys pyöree isolle, 150, vasen täys, 350 metsä vasemmalla. Oikee helppo miinus, pitkä aukee. Helppo miinus, pitkä aukee. 150, vasen helppo miinus, kapee. 5, oikee täys miinus ja vasen täys, 101, vasen helppo, 100, lyhyt oikee täys 7, huomio, lyhyt oikee 3, vasen nopee, 3, vasen nopee, 100, vasen helppo plus, 5, oikee eri, 7, pitkä nyppy, 100, vasen täys, 100, oikee täys yli, 7, oikee helppo, 100, pikkunyppy 7, vasen täys, 150, oikee helppo plus ehkä, kysymysmerkillä, 100, pitkä nyppy, 100, vasen helppo, 3, oikee täys miinus 7, vasen täys yli pitkän nypyn, 7, lyhyt oikee täys 100, vasen helppo,
eli vasen helppo. 5, vasen täys miinus yli, 100, lyhyt oikee 7, vasen helppo plus, huomio jarru, 5 oikee K, älä silmille. Silmille tämä K, tämä. 5, pikku nyppy. 100, oikee täys 150, vasen helppo, loiva alku. 100, loiva alku. 100, lyhyt vasen täys, 7 K, oikee loiva alku, älä oja. 5, vasen eri. Vasen eri. 100, oikee täys 150, oikee täys yli. 100, vasen helppo, putoo. Puto, 7, oikee helppo, plus. Yli 5, vasen helppo 7, oikee täys miinus, pitkä aukee 200, vasen täys, 250 metsään, 7 oikee täys 100, lyhyt vasen ja oikee täys yli 150, lyhyt vasen täys miinus yli 150, vasen helppo plus yli, eli vasen helppo plus yli 151, vasen täys 100, oikein helppo huomio, älä paha kivi 7, alas vasen helppo, miinus lopussa yli ja oikein täys miinus